oltuaan ikuisuuden maailman kuuluisimmat vihamiehet. Tom ja Jerry aloittavat alusta. Suurkaupungissa. Tässä hotellissa on asunut 4 presidenttiä, 3 paavia, 2 kuningasta ja pian täällä järjestetään vuosisadan häät. Uskotko sinä olevasi pätevä tähän työhön? Mä loistan paineen alla kuin timantti tai Rihanna. Yksi juttu vielä. Meillä on hiiripulma. Ai mikä että? Mä nappaan sen pomo. Everybody gonna shine. Yeah, I was born like this, don't even gotta try. Ai vau, tosi yksityiskohtainen. Me voidaan palkata tuholaistorjuja tai hyödyntää miljoonien vuosien aikaista saalistusvaistoa. Jos kuva tosta hiirestä twiitataan Instabookfaceen tai TikTokiin, me ollaan hukassa. Ei pomo, niin ei tapahdu. Se jyrsiä on mennyttä. En anna kissan ja hiiren tuhota tätä hotellia! Se leikkii meillä. Mä taisin juuri onnistua. Niinkö? We're going up the whole thing.